valuu sun housuille. Tää on ihan kauheeta. Siis rakas, musta tuntuu, että meidän pitäisi erota. Musta tuntuu, että tän jälkeen mulla lähtee varmaan ääni lopullisesti. Oh my god! Polttaako? Polttaa! Mietti! Moi! Moi! Tervetuloa katsomaan mun uutta videota. Ihan alkuun mä haluan pahoitella tuota mun ääntä. Mun ei todellakaan kannattaisi nyt kuvata, mutta koska mä en ole pitkään aikaan tehnyt videota, niin olen täällä tänään Elan kanssa. Hei! Ja me tehdään Mystery Wheel Challenge. Eli meillä on tällainen iso onnenpyörä. Ja mä voin kirjoittaa tänne erilaisia juttuja. Ja se, mihin toi nuoli jää osumaan, niin meidän pitää tehdä se. Ja täällä on vaatteet pois, leikkaa hiukset, poista tubekanava, eroa poikaystävästä ja muuta. Joten katsotaan, mitä tästä tulee. Jännittääkö? No vähän kyllä. Eikö se ole ihana kuvata näitä videoita mun kanssa? On tosi kiva. Ei vaan, on oikeesti. Joo. Tästä tulee hauskaa. Hei, laittakaa peukut pystyyn, jos tykkäätte. Ja kommentoikaa alle, jos haluatte lisää näitä videoita tämän kanssa. Shotti! Shotti! Eli se tulee nyt sulle, koska sä pyöritit. Joo, se tulee mulle. Mä käyn hakee. No niin! Nyt on shotit kaadeltu, kuulkaas. Ja tota, viskiä lähtee nyt shottina sitten meidän neiti Kaisella. Tätä on ihan kauheesti. Mm. Voisi mä koko tämän jutun juoda. Ei mitään paineita. No niin, ehkä nyt tän jälkeen sulla on vähän enemmän, tiedätkö nyt puhtii tehdä tätä meidän haastetta. No niin, mun vuoro. Mikä? Kananmunapää. Okei, okay. Jos voidaan mennä tekemään se tuolla. No mennään tekemään se siellä. Okay. No niin, me ollaan täällä nytten. Me ollaan tässä kananmunaa. Okei. Okay. No niin, ännyt. Hei, kato sitä joka paikassa! Hei, tän kananmunasäälän takia me säädettiin jotain ja tää pyöräytys ei tullut tähän, mutta Evan seuraava tehtävä on erota poikaystävästä. Ja nyt lähdetään seuraavaksi Benjaminille viesti. No niin. Mitä sä laitoit sille? Mä laitan sille, että rakas, musta tuntuu, että meidän pitäisi erota. No joo. Paljon, mä en ikinä tekis tällaista. Niin, et varmaan ikinä laittais kaverin päähänkaan kananmunaa. Ei kyllä, vai laittaisin kananmunaa. Hei, en tästä tiedä, vaikka tässä tulisi joku tällainen uusi villitys, että kaikki laittaa kananmunan naamiltaan. Hei, nyt se vastas. Miks? No mitä me sanotaan? Mä että... No, musta vaan... Tuntuu, että se olisi paras. Joo. Parempi niin. Joo. Ja piste. Tää on ihan kauheeta. Siis ei se Benjamin, jos sä katsot videoa, mä rakastan sua yli kaiken. Benjamin, jos sä katsot tätä videota, niin musta nyt vaan tuntuu siltä. Kui? Ei, luulet sä tosissaan! Kui? Kulta! Ootas nyt. Kui? No eiks sun mielestä vai? Oh my god! Rakas! Kato, kun meillä menee tosi hyvin Benjaminin kanssa, se ei voisi niin kuin kuvitellakaan, että on tosi outo tilanne sille nyt. Voi ei, nyt se alkaa niinku... Raukka! Mitäs me vaan sanoo? Sanota vaan. Miksi haluut sit erota ja itkunaurunaama? Mä sanon, että tämän pränkki vaan. Mä sanon, että pränkki Derja YouTube, mä rakastan sua yli kaiken, en ikinä haluaisi erota. Ihana, että se otti ton tolleen huumorilla. Lähetä viesti. Okei. Nyt on sun vuoro lähettää viesti.
mutta äsken oli tuo eropränkki, niin ei ehkä samaa. Ei. Eli sä saat päättää ihan minkä viestin mä laitan ihan kelle vaan. Okei. Okay. Mun puhelimesta. Tää on vaikeeta, tiedättekö te? Mä en halua olla ilkeä, mutta nyt on aika olla ilkeä. Nyt sä voit niinku sun sisäisen kaikki patoumat mua kohtaan, sä voit niinku käyttää tässä. No, apua. Laita Ninnille, että mä en halua, että musta tuntuu, että mä en halua. Tai että mä en halua, että sä oot enää mun kaveri. Mulla tulee poikaista vaan mennyt, kaverit on mennyt, hiukset on mennyt. Okei, okay. Eli mitä mä laitan? Laita jotenkin, että musta tuntuu, että... Mä laitan, että Ninni, mun pitää puhua sulle. Joo. ... Joo. Musta tuntuu, että me ei voida olla enää kavereita. Joo. Mitä me pelataan? Oh my god! Oisko se? Tiiäks? Musta on tuntunut kans siltä! Se tietää, se että mä tullaan. Joo. Tai sitten ei. Kun aina kiusaat mua! Se tietää. Oi ei, tästä otti vaan sen läpäälle. Mm. Näillä videojutuilla! Joo. Siis kumpikaan, sun kaveri eikä mun poikasta uskonut. Ne tuntee niin, meidät liian niin, hyvin. Tää on niin selvää, että me kuvataan jotain. Totuus. No niin. No niin. Jatketaan täällä poikaystävän linjalla. No eli niin. Sun poikaystävä Benjamin, joka on siis malli ja on erittäin komea mies. Kyllä. Niin kuka sen kavereista on sun mielestä niinku homeboyseista on niinku parhaimman näköinen? Apua. No Benjamin on ehdottomasti kaikista niistä komein mun mielestä tietenkin. Mutta... Apua! Tää on oikeesti tosi paha. Mm. Benjaminilla on tosi komeita kavereita, mutta yksi pitäis niitä valita. Mm. No mä sanon Aram, koska Aram on niin ihan muutenkin ja mulla aina tosi kiva ja se on Benjaminin ihan paras kaveri. Joten mä annan pointsit nyt kuule Aramille siitä, että se on niin hyvä tyyppi. Oon pois, sulla lähti pisteet sinne. No niin, oisko tää viimeinen? Viimeiset pyöräilykset. Okei. Okay. Mä voin sanoa, että tää ei ole ensimmäinen kerta, kun mä joudun jollain haasteella syömään tuota tabaskoa. Ja mä voin sanoa, että se ei ole mitään hirveän mukavaa syötävää. Ei enempää! Noni. Musta tuntuu, että tän jälkeen mulla lähtee varmaan ääni lopullisesti. Tai se auttaa siihen. Onko se tulista? Näköjään. Oh my god! Polttaako? Polttaa! Miettikää sillä tapaskoa sussa ja kananmunaa päässä. Voi reppana. Tää vielä yksi. Häh? Totuus. Sä et pysty puhumaan. Kamera rullaa. Okei. Mä kestän. Ja yhtäkkiä se pystyy puhumaan, kun tulee tämmönen. Okei. Okay. Näytä sun kameran rullasta loppupäästä laskettuna 23. viimeisin kuva. Okei. Okay. Tää on niinku kieli, mikä on tulossa tässä. Oikeesti. Joo. Oi. Söpö. Mä olin just täyttynyt 21. No. Mä voin laittaa sen tähän. Yeah. Ihan sikasöpö kuva. Sä näytät niin pienen. Niin näytän. Vaikka vaan niinku vuosi. Eli sä oot ottanut vuoden aikana yli 50 000 kuvaa sun puhelimella. Joo. Mä muistan tämän päivän niin hyvin. Miettikää, mä täytän niinku kohta 22. Marraskuussa. Mä oltiin tällöin Benjaminin kanssa. Mä kuulostan jotain mummolta. Mä oltiin kuule tänä vuonna Benjaminin kanssa tuolla hotelli, hotellikämpissä.
Hei, kommentoikaa muuten alas, että kuinka paljon teillä on teidän kameran rullaskuvia. Siis mulla ei ole niin paljon. Mä luulen, että mulla on paljon. Paljon sulla on? Mulla on 7630. Se on tosi vähän. Joo. Kommentoikaa hei alas, että paljon teillä on. Jes, tässä oli tää haaste tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Tätä ei ollut ehkä niin mukava kuota kuin yleensä videoita, koska mulla on tabaskot suussa ja karamunat päästä. Jep, ja mun piti erota. Niin. Onneksi oikeesti. Mä rupesin just sanomaan, että sä pääsit aika helpolla, mutta niin kyllä, kyllä sullakin nyt tässä vähän haastetta oli kumminkin. Mm. Mutta jos te tykkäsitte videosta, laittakaa peukut pystyyn, muista tilaa mun kanava tuolta alhaalta ja kommentoi alas, jos te haluatte kakkososan tästä wheelista. Me voidaan tehdä tää vaikka jonain ruokaversiona tai meikkiversiona tai jonain muunakin kuin tämmöisenä tehtävä. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Nähdään!